Kope, tulevaisuus on kirkas. Tästä tulee paras kouluvuosi koskaan. No, kai se on alkanut ihan hyvin. Alkanut hyvin. Kim, se rokkaa sikana. Niinku meillä on kaikki samat tunnit, koko päivä yhdessä. Tää on niinku esikoulussa. Ilman päiväunia. Päiväunet. Kaipaa niitä niin paljon. Musta tuntuu, että päiväunien puute korvautuu latinan tunneilla. Josta tuli mieleen, miksi meillä on latinan tunteja. Kim, Ai herron! Hei, takas itteles, Wade. Mites Norja? Kylmä. Oi, mikä tilanne? Eikö se voi odottaa aamuun? Sori Kim, ryöstö on käynnissä. Joku murtautuu Tri-City-museoon. Hoidan homman. Mä kas, tulen ihan just. Ron, sä oot maapallon toisella puolella. Kim, sä sanoit, että me oltais tiimi, joten oli miten oli, mä tuun sinne. Oi, mahtavaa! Se cheerleaderi. Hei, mulla on sentään ihmisen jalat ja kädet. Niin, harmin paikka. Haluaisin kunnon vastuksen. Meitä on täällä muitakin! Ja mun pitäisi yllättyä siitä, että Raangi on mun takana. Miten se pystyy tohon? Ninja et ole. Ahaa, mut hän on. Yläfemma. Seiko, yläfemma? Miksi sun pitää jättää mut tolla tavalla? Ajattelin, että olisi kiva, jos edes joku näyttäisi pätevältä. Älä kuule mulle. Kolmannella! 1, 2, 3! En mä yksin voi! En tiedä. Varokaa! Kukas tuo on? Missä se nuija on? Mä oon Monique. Toimin vähän niinku sijaisena. Hauska hakata sut. Mä tartten vähän tilaa. Kuinka kauan muka kestää murskata 4-vuotiaan rohkeus? Tämä on alhaista, jopa sinulta, Shego. Tää ei ollut mun idis. Olisin alhaisempi. Tykkääksä aikamatkailusta? Hetki vaan ja potkasen sut tulevaisuuteen. Hetki vaan ja teen susta historiaa.